Kuja tuli meillä käymään, tiesin tasan tarkkaan, kuinka toimia. Kun radiossa uniklubi laulaa särkyneistä sydämistä, vähän kosketin sun kaulaa, kädet löytyy, tiedät mistä. Ja ihan kohta sakset aukeaa. Mutta kyllä se kannattaa aina painaa, kun kerrankin saan. Ja voit kännykästä näyttää kuvia sen pilusta, ketä painaa. Ja kerrankin saa. Hyvä sairaus! Mitä Julian Gray?